Suoraan asiaan. Suomalainen kylä vuonna 1987 vs. lämpimät kahvikupit. Ero on hullu. Koko kylä, 312 ihmistä, katosi kesken puheen. Ei huutoja, ei jälkiä. Mutta pöydillä kahvikupit, lämpimät vielä 19,5 celsiusastetta. Mutta se on vain pintaa. Kahvi oli juotu 17. huhtikuuta 1987 kello 14.22, aika löydettiin kahvin jäännöksistä. Ilman ääniä, ilman sähkökatkoja, ilman jälkiä. Kuin kaikki olisivat yhtäkkiä pysähtyneet. Ja se saa pahenee, kaikki kellojen sekuntiviisarit pysähtyivät samanaan, tarkalleen 14.22.37 sekuntia. Paitsi yksi, kirkon kello näytti 14.23. Mutta siellä ei ollut kirkkoherraa. Eikä kirkkoa. Vielä kummallisemmin, kahvikuppien sisällä löydettiin mikroskooppisia, säännöllisiä metallihiukkasia, identtisiä 1986 Nokia-mobiilien piirisadoissa. Jos kyllä katosi asteriski ennen asteriski kuin kello pysähtyy, niin kuka tai mikä asetti sen takaisin?